Joo, se on Peura tässä, terve. Tervetuloa seuraamaan minua. Peura-simulaattoria. Tää peli tulee olemaan varmasti mielenkiintoinen, koska simulaattoripelit on niinku, ne on arvaamattomia. Ainakin tää vaikuttaa tää alkuskriini siltä, koska siis tällä bambilla on pikkusen venyvä kaula. Mä vähän juontusta. Ah. Tää on vasta alkuskriini ja mulla on nyt jo hauskaa. Antakaa mä venytä kaulaa tänne, niin voidaan aloittaa peli. Tervetuloa Peuran elämään. Tää on my day, mä oon Peura. Näillä liikutaan, spacella hypätään. Oh, aika monen loikka kyllä tällä Peuralla. Hold shift dash. Oh no! Mitä? Tää alkaa olla jo nyt yksi niinku lempipeleistä. Attack! Oh. En mä ehtinyt vielä mitään niinku tehdä. Mä vaan ihastelen tätä, mitä tää juoksee. I love it! Mä jotenkin ootin, että tää on tämmönen niinku Gold Simulator-tyyppi. Hetkinen! Holy cow! Miksi täällä on jättimäinen lemmä? Onko toi elefantti? Onko se Dumbo? Hei, hello sir. Attack. Haluanko mä hyökätä heti ihmisen kimppuun? No miksei? Aja! Mä en tapas sua kuitenkaan. Ah, kidding! Mä voin elvyttää sut, mä oon kuitenkin Peura. Miten se meni? 30 painallusta rintaa kavioilla ja sarvi isku. Stretch neck. Mitä hold? Mitä tapaa? I am ready! Mä oon valmis ottaa tän kaupungin itelleni. Hei, nyt tää jäi päälle tää kävelymoodi. Hei, mitä tää... Mitä mä tein? Miksi tää ei palaudu niinku normaaliksi? Mä en oo mikä tahansa Peura. My name is Deer. John Deer. Miksi tää jäi päälle tää nyt tää kävely? Tai tää juoksumoodi? Look at that ass! Sukua nähtävästi Kardashianeille. Puoliksi Peura ja puoliksi implanttia. Hetkinen, siis voiks mä ajaa autolla? Ai, nyt se palautui normaaliksi vihdoinkin. Siis... Totta kai! Totta kai mä voin ajaa autolla. Hell yeah! Tää peuraa enemmänkin kuin ajovaloissa. Tää on auton ratis. Tää on mun lempijuttu. Pelkästään tää juokseminen, tää näyttää niin koomiselta. What? Police? Mitähän tässä nyt tapahtuu? Niinku poliisitko lähtee mun perään vai... Mitä mä tein? Onks se mun peräs nyt? Oh shit! Sieltä ne tulee! You never catch me! Sinne vaan! Noni, mä pääsen tänne katolle. Eihän ne pääse tänne katolle kuitenkaan ne lampaat. Tai poliisit tässä tapauksessa. Se on... Mamelukkikala! Mikä tuo on? Tää maailma on vaan todella hämmentä. Anteeksi nyt vaan, hei! Mikä vompatti tuossa on? Hello! Ota mä kräppään se äässistä topeen. Yes! Okei, voiks mä päästä tonne ylös asti? Noniin! Anteeksi... Oh! Toi oli muuten nätti. Anteeksi... Anteeksi... No nyt mä teen vähän lähempää tuttavuutta. Hei. Miks täällä... Oh, okei. Okay. Mulla on... Au! Ei! Hei, ne jahtaa taas mua. Nää jahtaa taas... Hevonen. Mä voin ratsastaa hevosella! Miksikä sen? Ja tässä hevosessa on töötti. Ottakaa kiinni, jos saatte! Okei, okay, nyt mä taistelen tätä vastaan. Au! Mä haluan tän rakennuksen katolle. Pääseks mä? Joo, pääsen! Ylemmäs... Yes! Ota sitä kiinni! Ei! Holy shit! Nappaa siitä kiinni. Yes! Nyt ollaan pilvenpiirtäjä päällä sitten. Mitäs nyt? Ride? Kiivetään sit... Zebra selkää. I'm scared! Hei, mä haluan Dumbon kyytiin. Mut mä haluan myös ratsastaa tällä. Tässä on niin paljon tekemistä. Miks tää näin trippaava? Kaupunki saa tuta raivoni, minä olen Peura ja minä olen tullut hakemaan kostoni. Tämä kaupunki on pettänyt minut useaan kertaan. Eli tässä vaan niinku tuhotaan asioita, ja miksi täällä on tämmönen hirveä luuppi? Totta kai mä vedän tän Peuralla, eiku tällä zebralla. En nähtävästi pysty siihen. Jos Tony Hawk pystyy tähän skeittilaudalla, niin pystyn minäkin Peurana näillä kavioilla. Let's go boys! Ei tähän oikeesti varmaan... Ei pysty. Ei pysty. Liian hapokasta. Mä otan auton. Anteeksi. Ja sitten ei muuta kuin talla pohjaa. Autolla pitäisi mennä tää luuppi, totta kai tää menee. Ja tässä on vielä hyppyri jonnekin, minne? Olipas vähän heikko hyppyri. Nää on niitä asioita, mitä ei koskaan kuvitellut näkevänsä tämän elämäni aikana. Nimittäin Peura, joka skeittailee autolla. Pyhä lehmä. Voinko mä napata sinusta kiinni? Totta kai voin. Miksikä sen? Voinko mä ratsastaa sulla? Oni! Minä olen kirjaimellisesti selässä. Toi kuuki on jokin golfpallo. Hajaa! Vauhtia.
Mitä tapahtui? Mä tapoin tän lehmän. Ja mikä tää kirkas valo on tässä? Play. The basic rules are the same as for reversi. Mä en tiedä mikä on reversi. However, the pieces move on their own, being cows. An overturned cow will return its original position. En mä tiedä mitä tää niinku tarkoittaa. Whoever takes the most cows wins. En mä tiedä miten tätä pelataan. Mä vaan klikkailen asioita, en mä tajua tästä pelistä yhtään mitään. Mä en tiedä onks mä joholla, onks mä häviöllä. Mä en tiedä miten tää toimii. You win! Hey, what up? What up, say hi! Hi! Koska näin sä moikkaat puolituttuja. Hi! Hei! Dance! Ah! Oh yeah. Kattakaa näitä movei. Piippolavaarilla oli... Tanssi! Piippolavaarilla oli tal... Hiela, hiela, hei! Siellä se painoi lampaitans. Hiela... Ai nyt se on herännyt eloon se lehmä. Pahoittelen äskeestä, sori. Mua vähän närästi. Aina kun mä närästän, niin mä oon tosi kiukkunen. Please ala tallon mua. Sä et oo nähnyt vielä mun viimeistä muotoa. Oh! Superpeura. Ja nyt pelataan vähän korista. Anteeksi. Mä saan sille sarvet. Voinko mä ratsastaa sulla? Eikö mä voi ratsastaa... Näinhän tää toimii. Tää kuulostaa kidutukselta. Miksi tällä on... Sulla on totta kai joku jetpacki. Nyt me etetään Dumbo. Tuolla menee Dumbo. Mene sinne päin. Oota, nyt mä poistun tästä. Mä nappaan susta kiinni. Ei, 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 ei! Tai lentokone. Mä haluan ottaa lentokoneesta kiinni. Ei! Onks toi mun arvosana niinku... Disaster. Eli pitääks mun vaan tuhota asioita, että mä saan sitä paremmaksi vai... Okei, tuhotaan puut! Ja taas tulee poliisit perä. Ajaa! Onko tuo ase? Niinku... poliisiaseman edessä? Oh yeah! What? Totta kai. Tässähän GTA jää ihan kakkoseksi tässä pelissä. Mä voin ampua taloja, mä voin ampua kynttiä. Mä voin tuhota rakennuksen. Noni. Sitten se on tuhottu. Sitten tulee jo... jääkarhu. You got nothing on me, bitch! Ehkä isoin kysymys on, että miksi? Miksi tämmönen peli on olemassa, mutta... Mulla on silti hauskaa tätä pelatessa. Vuosien kokemus Call of Duty-peleistä, niin... Se kyllä tuottaa tulosta. Haluatko tanssia mukaan? Ääää, sä et pysty, kun sä oot kuollut. Mä sain yhden teidän lampaista. Mitä mä tällä lampailla jo tehdä? En mä tiedä. Tää on niin hämmentävä peli, että mä en tiedä mitä tässä pitäis niinku tehdä. Mä haluaisin ton Dumbon selkään. Tai ton lentokoneen. Tai mikä tää koala on? Otas tuolta kiinni kaulalla, koska miksei. Mennään taas tonne pilvenpiirtäjän päälle. Tää peura meni vähän rikki. Peura.exe, stop it working. Mä jäin jumiin. Voiko joku auttaa? Palokunta? Tai ehkä ei palokuntaa, mä en tiedä mitä eläimiä ne sitten on. Onko ne mitenkään ystävällisiä? Mä katsoin, että tuolla oli mäkkäri, mutta... Eipä ollutkaan. Sieltä tulee nyt Dumbo. Saanko mä sinusta kiinni? Mun täytyy päästä korkeammalle. Miten mä pääsen korkeammalle? Oi, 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 nyt mennään! Dumbo! Oh no, nyt mä menen mereen. Mitä? Ei meri toimi näin. Tuolla on eri mantereitakin, voiko mä mennä sinne? Onks tää maailma niinku loputon? Mitä? Oi! Anteeksi, herra raksaukko. Mene muualle, ei sulla mitään rakennuslupia tähän. Mä veän, kun täällä on joku Spider-Mani täällä. Ota sieltä... Ei siitä pylvästä kiinni, vaan koalan perseestä. Sehän on hyvä ottaa kiinni. Anteeksi. Mitä? Okei, virhe! Virhe! Mikä bossfightti tässä alkoi? Täällä on koala, jolla on lasersilmät. Mitenkä mun pitäisi päihittää toi koala? Mitä helvettiä? Jättäkää tykkäys, jos tekin olette kuollut lasersilmillä varustetulle koalalle. Tanssi munkaan. Kato nyt näitä muuveja. Et sä voi vastustaa näitä. Sanotaanko, että sä oot vähän niinku Jeesus lauantai-iltana. Erittäin huonolla tanssimuuveilla vedetään vetten päällä. Kato, ensi oli ylös nouseminen ja sitten tuli laskuhumala. Haluut sä olla mun frendi? Mä voin niinku deerify sut. Mä hyväksyn sinut tähän kulttiin, niin tervetuloa jäseneksi. Mitä? Sä oikeesti vetää jotain Naruton juoksua täällä. En mä kestä tätä peliä. Tule tänne. Juokse. Let's go. Mitä helvettiä? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ja sitten lantio mukaan, vatkaa, vatkaa. Sinä, deerify. Sinä, deerify. Anteeks. Noni, tulkaa kaikki. Kerätään armeija. Mitä? Missä täällä on ihmisiä lisää? Siellä. Sinä, ota sarvet päähän. On päivä 83.
He vieläkin luulee, että mä oon ihminen. Okei, nyt tuhotaan lisää asioita. Katsotaan, mikä on level 3 poliisi. Mikä? Ampukaa ne lampat! Ei kukaan osoittelee laaserilla, mitä? Tuhotkaa ne! Tänään syödään hyvin, tänään me syödään jänispaistia. Hei, voiks mä ottaa nää laaserit? Totta kai mä voin Mitä me sitten tehdään? Hetkinen. Mitä täällä sisällä on, että tää koko mesta on niinku demonetized? Nyt mulla on laaserpyssy. Mikä täällä on? Mikä tää naatti? Okei. Mä käytän tätä naattia niinku kypäränä vai? Tää on muuten pikkunen loikka tällä peuralla. Tää pampi on kyllä vetänyt vähän skuotteja. Täällä on joku niinku lentokenttä. Pääsikö mä täältä se lentokoneen kyytiin? Laskeudu! Ei se laskeudu. Hei, mutta tämä... Mikäli ei onkaan, niin tää tulee tänne. Voinko mä appaa sinusta kiinni? Fuck! Mitä? Okei, nyt mennään... No niin, nyt mä sain siitä kiinni! Minä en päästä irti. Herra jästästä. Mä luulen, että mä oon vähän rikki. Ihan vähän. Tää niinku rakennusjäbäkin vaan lentelee täällä. Sinkoilee ympäri mäppiä tää koko peura. Hei, nyt mä nappaan sinusta kiinni. Mitä? Toi on niinku instant kuolema, kun tohon osuu. Miten tän pelin pääsee läpi? Sehän mua tässä mietityttää, että mitä niinku tässä pitää tehdä. Päihittää koala. Okei. Okay. I'm scared. Hello! Joo, mä kuolen heti, kun mä osun noihin laasereihin. Teillä on oikeus vaieta. Kaikkia sanomaan ne voidaan käyttää teitä vastaan. Hei. Ei nyt niinku veitä mitään airhumppia siinä. Mä haastan sut koala. Sit mennään. You got nothing on me, bitch. Tää on eeppistä. Ei nyt mitään poliiseja, herran jestas, mä taistelen bossia vastaan. Se on kohta kuollut toi koala. Noni, muutama isku enää. Muutama isku. Ei nyt tää autokin, no niin, voi pörsä, kattokaa miten lähellä se on. Miksi mä tryhardtaan tätä peliä niin paljon? Mä haluan päihittää ton koala. Come on! Mä tein se! Oh! Oh, look at that! Mitäs nyt? Mä päihitin sinut, eikö mä saa mitään saavutustakaan tästä tai mitään? Hämmentävimpiä pelejä pitkään aikaa, mitä mä oon pelannut. Mä tiedän, että te ootte toivonut paljon myöskin random pelejä, mutta tämähän niinku vastaa myöskin vähän niitä. Tää on todella random. Missä on mun armeija? Minne te ootte jäänyt? Koko konkkaronkka on hävinnyt jonnekin. What? Mistä sä tipuit? Yhä! Siitä! Joo, nyt tuhotaan kaikki. Ai täällä on vielä jotain muitakin aseita. Mikä tää? Otetaan kaikki. No nyt alkaa lyyti kirjoittaa! Nyt mä saan idean. Nappaa sinä dumpasta kiinni. Vähän ohi meni, sori. Pidä pakarat tiukkana, kun tulet alas. Siis kattoko tätä kaupunkia, tää on ihan entinen. Täällä ei ole mitään jäljellä enää. Hetkinen. Sarvikuono, tää pitäisi olla lehmä. Ja tähän peura. Mä en tiedä, onko täällä lehmiä enää jäljellä. Voinko mä ottaa sut mukaan? Voin. Tuu tänne. Mitähän noista tapahtuu, kun noin napit painaa pohjaa? Siinä on. Yes. Ja näin. Mikä toi on? Mitä? Onks tää niinku Robocopista tuttu tää tota? Ja tämäkö on boss fight? Vai saanko mä ton itelleni käyttöön? Ei oo totta. Let's go! Mä voin lentää tällä. Tää on niinku normaali päivä peuran arjessa. Oh, mä sain senkin nyt pudotettua. Nyt on kaikki tuhottu. Tule tänne! Sen pystyi tappaa. Kiitos, että katsoit tämän videon. Seuraavaan kertaan. Hei hei. Oh, katsokaa tätä kanavaa. Tää on ihan uskomaton kanava. Täällä on paljon upeita videoita. Mikset jo tilaa kanava? Oh my god, mä haluan tilata tämän kanavan nyt. Please, se on toi punainen nappi.